For Finnish law, EU law is, I want to hear law, lawyer. Why don't get here in lawyer? Don't fuck my friend. Why Finland police fuck Estonia? Why? Thank you.
Hyvin hoidettu. Vetäkää vähän vielä kauppaa. Tässä voi olla vetää nyt kirvelä. Kahdet raudat otetaan. Isot raudat, Anssi, missä on? Voimaantuloinen! Satasen oikeassa etuovessa pitäisi olla isot raudat. Kuka hakee? Olkaa hyvä. Mikä vielä?